Vuosi 1995 oli iso vuosi Suomelle. Silloin me voitettiin ensimmäistä kertaa jääkiekon MM-kultaa ja liityttiin Euroopan unioniin. Eli 25 vuotta Euroopan unionia ja kultahumua. Turun Eurooppa-foorumi järjestetään tänä kesänä poikkeuksellisesta keväästä huolimatta. Foorumiin pääsee osallistumaan turvallisesti etänä ja me kannustetaankin erityisesti nuoria osallistumaan Euroopan ja Euroopan unionin tulevaisuutta käsitteleviin keskusteluihin. Moi! Kiva kun pääsitte. Mun ensimmäinen kysymys oli, että miltä Suomi ja EU näyttää tällä hetkellä? Mun mielestä on vähän ikävää, että esimerkiksi poliittisten pyrkimysten takia ihmisryhmät ei kohtaa enää samalla tavalla, mitä ne on aikaisempina aikoina kohdannut. Mä oon tosi toiveikas siitä, että mitä tulevaisuus tuo tullessaan, kun nyt kuitenkin eletään aikaa, että EU:ssa syntyneet suomalaiset alkaa siirtyä työmarkkinoille ja politiikkaan, niin eiköhän tästä. Entä teidän oma henkilökohtainen rooli sitten Euroopan unionissa? Mitä te voitte tehdä, mitä te aiotte tehdä? No kyllä mä ainakin itse haluaisin opiskella ja tutustua lisää Euroopan unionia koskeviin asioihin ja sitten ehkä sitä opintojen ja työn kautta päästä vaikuttaa siihen, että millainen tästä unionista kehittyy. Että kyllä mä haluaisin ihan konkreettisesti nähdä sen. Yksi tärkeimmistä asioista, mitä me voidaan EUn kansalaisina tehdä ja mihin meillä on jopa vastuu, on se, että me äänestetään EU-vaaleissa. Ja myös se, että me ollaan itse aktiivisia kansalaisia ja vaikutetaan esimerkiksi tuomalla meidän mielipiteitä esille. Hei, kiitos, loistavaa! Terve, kiva, että pääsitte tänne. Tervetuloa Temptation Island Suomeen. Eli mitä Suomen EU-jäsenyys merkitsee teille? Finlands medlemskap i EU betyder samarbete på olika plan, till exempel politiskt, gällande trygghet, övervakning och så vidare. No mun elämässä ehkä näkyvimmin siten, että mä oon päässyt osallistumaan erilaisiin opiskelijavaihtoihin Euroopassa ja ne on antanut mulle kyllä tosi paljon. Mä ajattelen näin, että meidän tarjolla on myös paljon tuotteita ja tavaraa, joita on valmistettu EU-maissa ja näitä ei ilman Suomen EU-jäsenyyttä välttämättä meidän ulottuvilla olisi. Jag tycker det är en positiv grej också med EU-medlemskapet att EU stöder eller understöder och främjar jordbruk och speciellt också ekologiskt jordbruk inom EU och i Finland. Och själv tycker jag liksom om att främst köpa finländska produkter, men jag litar också mycket på till exempel produkter som är stämplade med det här, eller fått den här stämpeln med EU-lövet. Ei muuten näin pieni maa kuin Suomi välttämättä saisi ääntäänsä niin hyvin kuuluviin, mutta sitten kun se kuuluu tämmöiseen suurempaan unioniin, niin silloin se vaikuttaminen on paljon helpompaa. Ja sen jos on, kun mä oon vaikuttamishommissa oppinut, niin sen, että yhdessä ollaan aina vahvempia ja mun mielestä se toteutuu EU:ssa tosi hyvin. Miten Suomen EU-jäsenyys on vaikuttanut sun elämään? Kiitos teille osallistumisesta ja nähdään seuraavassa jaksossa. Mennään vielä tuonne torille nappaamaan muutaman tyypin mielipiteet EUsta. Moi Sara, moi Niklas. Mennäänkö istua tonne? Puhutaan EUn tulevaisuudesta, eli miltä EUn tulevaisuus teidän mielestä tällä hetkellä näyttää? Me nähdään tällaisten valtioiden nousu kuin Kiinan nousu. Me ei voida enää luottaa Yhdysvaltain rooliin maailman poliisina. Niin mikä EUn rooli on siinä globaalissa maailmanjärjestyksessä, missä ihmisoikeudet ei välttämättä ole itseisarvo tai demokratia ei välttämättä ole itseisarvo. Isoin haaste nyt noiden edellä mainittujen lisäksi on ehkä kuitenkin se ilmastokriisi ja EUlla on kyllä siinä erityisesti iso sauma olla globaalistikin se niin kuin ykköspelaaja. Mitä te haluaisitte, että miltä EUn tulevaisuus näyttäisi, sanotaan seuraavat 25 vuotta? Mä toivon, että se olisi yhtenäisempi, mutta se vaatii EUlta mun mielestä jyrkempää linjaa sen omien arvojen suhteen. Ja sen tulisi pitää kiinni niistä, eli demokratiasta ja oikeusvaltiosta ja ihmisoikeuksista.
Mitä meidän tulee tehdä, niin on se, että meillä on selkeä visio siitä, mihin me kehitetään Euroopan unionia. Ja tällä hetkellä meillä ei ole sitä visiota. Ja se myös heikentää mahdollisuutta puolustaa Euroopan unionia, kun sitä visiota ei ole. Yksinkertaisesti mä toivon, että meidän poliittiset päättäjät, meidän kansalaisyhteiskunta käy vuoropuhelua keskenään ja yhdessä miettii, että mihin suuntaan me halutaan kulkea yhdessä. Miten me saataisiin nuoret mukaan osallistumaan EUn asioihin ja Suomen asioihin? EU:ssa on se mahtavaa, että se on järjestelmä, joka koko ajan elää, sillä on potentiaalia kehittyä. Se on niin kuin valkoinen kanvas, jota voi maalata ja kehittää. Ja tämä on se, missä mä näen, että nuorilla on iso potentiaali olla mukana tässä prosessissa, maalata sitä kanvaasia paremman näköiseksi. Tervetuloa jatkamaan keskustelua Turun Eurooppa-foorumiin elokuussa internetin välityksellä.